Rautalampi on ihan kiva pikkukylä. Erilainen paikkakunta. Kulttuuripuoli on hyvin vireä täällä, että täällä on kuitenkin paljon erilaista toimintaa. Hevoset on ollut aina elämässä semmoinen aika iso osa ja sillä niin sitten kuulosti kivalta ratsastuslukio. Tulin tänne Rautalammille 2008 ja aloitin silloin tuon lukion ja valmistuin nyt 2011 keväällä. Eli meillä on semmoinen teoriaopiskelu, että meillä on semmoisia kursseja, että vaikka hevosen fysiologia ja anatomia ja sitten on tosiaan rehut ja ruokinta. Olen harrastanut ratsastusta ties kuinka monta vuotta, niin sitten se oli semmoinen luonnollinen jatkumo sille harrastuksenkin jatkumiselle sitten lukioaikana, että pääsi sitten koulun ohessa vähän pyörimään noiden hevosten kanssa. Mä ratsastan myös, niin kuin aloitin viime vuonna. Mulla on tunti kerran viikossa, sitten tässä tuuletetteri-homma on ja sitten muuta harrastuksia ja sitten koulunkäynti siinä. Rautalammin ratsastuslukion 15 maksuttoman hevoskurssin lisäksi opintojen voi täydentää teatteri-ilmaisulla, jonka kautta voi suorittaa myös teatteritaiteen diplomin. Satulateatteri on Rautalammin lukion oma teatteriryhmä, joka on toiminut kymmenkunta vuotta ja tekee vuosittain vähintään yhden koko illan näytelmän. Siihen liittyy myös sitten näitä koulun ilmaisutaidon kursseja, yleensä 3 kappaletta vuodessa ja siihen liittyy myös mahdollisesti teatterivierailuja muuanne. No, mä päädyin Satulateatteriin, koska mä tykkään näyttelemisestä ja olen jotenkin mukana näissä jutuissa. Se on ihan mukavaa hommaa. Kaikki tuki toisiaan, myös opettajat ja oppilaat, että kaikki oltiin kavereita ja yhteishenki oli oikein hyvä. Ei, olin itse ainakin tosi iloinen. Minä sanoisin, että koulu sopii ihan kaikenlaisille ihmisille, että no varsinkin varmaan näin tyttöjen puolesta niin kaikki pojat tervetuloa vaan, että siellä niitä näkyy aika harmittavan vähän, mutta ihan kaikki vaan, keitä vähänkin kiinnostaa. Rautalammin ratsastuslukio valmentaa lukion jälkeiseen elämään ja opiskeluaika Rautalammin ratsastuslukiossa on ikimuistoinen kokemus, joka säilyy mielessä koko loppuelämän ajan.